Lyö sillä vitun sauvalla, saatana. Kyllä kun Hadronin kaltainen Domimomi sanoo, että I never doubted you, niin kyllähän se vähän värähtää. Totta. We are three honorable veterans being led to glory by an ogre. So nothing What? can go wrong. Let the ogre lead us to victory. Yes, you show us the way. I'll be bringing the unlimited power. Wait a second, oleks me kaikki 3 veteraaneja? Yes. Tästä tulee hyvä. Kekka veteraania. Mitä? Kekka kaikki 3. Kyllä mä oon ihan psykkeri. Ei kyllä sä oot nyt veteraani, shut up. Yes, I'm the veteran. Ja. So, Ja. I've been bamboozled. No, ja. Get back here! I got him! Shoot him! Oh, he actually died. Supervisor. I'm not. Oh, how did it happen? Hei, ne kaikki kuoli jo. How did that happen? No, mä voin tunnustaa nyt, että se oli minä. Shit. I need help over here! No. No, why not? It's more fun. Kill them all now! It's more fun. Takana on joku iso. Aiken takana on nainen. No, Iso nainen. jos sä haluat tätä kutsua naiseksi, mikä? Hei, sä et voi sanoa, että se ei oo nainen. Totta. Oh no! Taas. Another dog. Ow. Help. I smell bacon. Tactical combat rock. Mikäs levunen toi sun Oakroni nyt muuten oli? Jos on isolla ja ammuksia. Mä en tarvii noin paljon. Mä tarvitan. Mä kun itse tarvitan. Ei sitten. Oh no. Ei, auttakaa! Meitä on paljon! Auttakaa! Bileet! Tukee takaisin alas, täällä on bileet! Auttakaa! Sai Creeperia yksinään. Kiitos. Visku. Fuck the psycho, Älä jaksa. tässä meidän yksilevelinen veteraani. Oh no! Siis lauttaa No suoraan. no! Tulee myös selkään. Tai siis, mikä nyt onkaan selkä. Mä kuolin. Au. What the Okei. fuck is happening? Oli niin kaunis. Aha. Se oli niin kaunis, kun Kalle vaan vietiin. Get back, you fucking idiot! Doing my part. Run! No niin, mä blokkaan ne. Why isn't it being blocked? Hyvin menee. Nyt pettää. I need to get out of here! Ai, missä se yksi mies on? He dead. Ai, se on montus. Yes, he hit the monttu. Koska mulle tuli 3 I'm not using grenade. malleita ja sitten semmonen kilpiveikko ja... Joo, siis niitä tuli aika paljon tossa äsken, että ihme, että me selvittiin. Kalle onnistui kyllä. Se oli hyvä temppu. Kalle onnistui kerrankin elämässä. Hyvä Kalle. Oh no! There's gonna be some baddies! Your mom's a baddie. Oh, she is. Hei, älä puhu Kalle äitistä tolla tavalla. Kalle äiti on hurmaava nainen. Niin kyllä on. Se tekee hyvää aamupalaa. When have you met my mom? Don't worry about it. I think it was a sexual harassment joke. Oh no. I need to call my mom. Sexual harassment in this crew? No. Rejoice in thy service. Joko ChatGPT ilmaisversio tekee piirustuksia? That would be nice. Ai niin, Jos sä haluat musta alaston kuvia, niin sä voit aina vaan pyytää niitä. No. Sori, sanotko mä sen ääneen, mun piti vaan... Mietin just sillä että jätkä myy itsensä kyllä vähän liian halvalla nyt.
Elikkä se ei ainakaan ChatGPT ei tee niitä. Kai se nyt Mistä mä on. sain niitä Tactical Moebian? Sä oot saanut ne jo. Niin, mutta mistä mä oon saanut ne? Patchi. Ää, Ihan vaan niinku palkintona pelaamisesta. Ilmeisesti se on niistä, jotka on aloittanut ekan kerran, koska tolla ei ollut, Samilla ei ole niitä. Oha. Onko mukaan? Mullahan ne housut nytkin jalassa. Ei kun Samilla. Ai niin sillä Samilla. Niin. Jees, jos mä sanon Sami, mä en aina tarkoita sua Sami. tää on hyvin hämmentävää, kun tässä on 2 Samia. Mä käyn oikein. Mut siksi se pitäisi puhua oikealla nimillä. Sami 1 ja Sami 2. Eiks mäkin Mä ole? käyn vielä hakemaan Ne suoraan tutustumisjärjestys. Ja kaikki tuntee ensin minut, sitten Sami 2. Ja eiks mäkin ollut jossain vaiheessa joku Sami 2, vai oliks mä Sami 3? Ei, kun Sami 3 meni, siihen tuli yksi toinen Sami tilalle, niin sä menetit sun istuinpaikkasi. I have no longer member of the Sami Yes, Council. back. Kyllä Samien neuvosto potki sut pihalle. Kauheeta. Mitä? Niin mä tulin vittu. Et mihinkään oleelliseen. Okei. Pois et tullut mikään ihmeelliseen. Like this. Oi! Löysin. Tynnyri. Mä heittelen. Toinen. Kolmas. Okei. Get it! Se on vähemmän hyvin väistetty. Oh no! Okay, I'm coming in, boys! Missä sä oot? Take rock. I'm at the stairs. Thank you. Toi on aika hyvä tän niinku toi ultti tällä meidän porukalla, kun koko ajan joku maassa kumminkin. Hei, miten mä pääsen tonne? Explain how. Where the fuck did you go? Sun pitää vaan kirjaimellisesti ottaa se maan tasosta katsomasta. No, sä olit pisempi kuin minä. Kato meidän pituuseroa. Mä oon aina minimimitoilla täällä. Älkää. Hyvä call. Mä en pääse sun luo. I got it. Hyvä. I got you, boss. No mä sain joku paidan tosta. Let's go! Ryöstin Teemun paida. Hyvin mahtuu Ogrenille. Sun pitää heittää ammuslaatikkomaan ammukset kokonaan. Tulee myös edestä. Ok, mä stunnan nää. Mä tarvin jonkun tänne aseen kanssa. Hyvä, loistavaa tennistä. Mä hiilaan vähän Edessä aikaa. tulee ihan Ja hallittava määrä. taas stunnataan. Taas vähän reloading ja boom! Isoja parista. Mä stunnan senkin. Hyvä. Sit sieltä tulee Doggo. Doggo is gonna die, Doggo is dead. Nyt voidaan mennä. Jehehei, sehän meni hyvin. Pitäisikö mun muuttaa hissi? Pikkuhiljaa vois harkita. Oh no! Sami, mä räjähdän! Goodbye. Ai, mä en yrittänyt sun. Thank you. Oh, it was Zek who found me, yes. That is good, yeah. The Austrian will be happy now. Voiko joku se iso ammuslaatikon? En. Täällä oli jossain vaiheessa vähän iso ammuslaatikon. I will sit on the corner and be very happy about this. Pieni. Jaa. Where are you going, Okrun? Okay, bye bye. No, Joo, bye. oli täällä iso ammuslaatikko. Kuka ei halua olla sun kaveri? Tuu hakeen tsekki. Oh. Check. Check. What were those? Oh, they were ghosts, wasn't they? Medic. Check kestää, vittu yhtä äijää odotellaan, saatana jumalauta helvetti. Koko ajan vittuu sekoilemassa ihan omia jumalauta helvetti. Pitäis potkia tommoset. Do you like my rock?
My bedrock. This is my special rock. Tykkääkö se on tämmönen kunnon betonin pala vielä? Se on siihen, kun se on tää Rosonen kivenlohkari. Ei oo mikään heittokivi tämä vaan. Juu, ei oo Silonen. Kirjaimellisesti weapon of opportunity. Ja jos oikein katot itse asiassa, niin se on teräsbetonia. Niin, kyllä. Sen takia siinä on armor piercing. Full metal jacket, beton, steel. No niin, tää kuulostaa hyvältä. I will stand it. Missä se? Ja happoja, hei nyt tänne. Tänne. Tactical Combat Rock. Siinä on ragereita, muutama hassu. Ui, ihanaa. Ai! Toi tunni oli kyllä todella hyvä. Saisinks mä tänne jotain ampujia, kohta tulee kavereita? I'm out. Mä katon. Granaatti. Takana! No vittu bomberi! Kaikki hyvin, älä pelkää. Oo, onneton. Hei, miten se meni? Ai niin. Boom. Täällä on Tsekille granaatti. Koira. Taka. Missä? Takana. Vitun koira. Oh shit! Melkein hyppäsin laavaan. Mulla on koira! Thank you. Mulla on sniperi vielä. Painathan nappi. Perkele, mä oon ottanut jo 2 noita. Iso mörkö. Iso mörkö. Ei muuta kuin jengi koko. Ei se oo kauhean, se on keskikokoinen, sanoisin melkein jopa. Mitä tämmönen pienikkä? Herra Jumala, siinä on 3 tommoista kunneria. Very good. Take rock. It's time to go. Take rock. Oh. Ahoja ne gunnerit, hoitakaa tässä iso poika. I got it! Jesus, granaatti. Goddammit, jää se vei multa tapaamisesta! Oh my god, se toimi hyvin. Mä olin ihan vitu ilosena tuolla viimeiseen pisaraan valuttamassa vaan priikumia näitten ampujien naamaan ja te saitte hoitaa se iso. Mä pelottaa. Mä löysin mun kodin. Tää on mun koti. Mä tarvin tänne ampujia. I need shooters here. I got it. Ai niin, hupsista mä tein tonkin vahingossa. Mä tähtäsin sua. Okei, musta tuntuu, että ehkä se hiili olisi sittenkin ihan ok. Minne vittu me mennään? Ai me mennään sieltä kautta. Okei. Oh, you shoot. Behind! Hey, We left second tracker! You fucking ogre! Don't leave me! Mä kuolin. Mäkin kuolin. Ei! Seuksi siihen liekki. Kuule. Oh! Come on! Tai! Mä meinasin sanoa, missä sun iso pommi on, mutta kun sulla on se saatanan tiili! Ei! Se on hyvä tiili, No niin. haukut tiiltä. No It's niin, good rock! toimintaa Teemu. You got it, Tiger. Mä hoidan Kalle. Thank you. Se oli hyvä, Timo. Pommi! Rokaa! Granaatti! Don't mock my rock. Täällä on sitten hiiliä, jos... Ihan vaan jos kiinnostaa, niin täällä on myös sniperi jossain. Ei kiinnosta. I found it. Onko se pois?
Yes. Mä kuolen. What the fuck happened? Sitten tänne portille päin. Shit! Ei, mut se ei oo täällä se portti. No ei ookaan, miksi te mua seurasit? Mä sanoin sen portille! Mä en sitä Mä kävi! sen. Varmaan vaan te ymmärrätte mun dilemma. Mulla on 57 minusta. Kyllä. Mut sit yhtä aikaa. Ei kiinnosta. Niin. Ymmärrän. Jatkakaa. Okei, nyt näyttää siltä, että täältä ehkä löytyisi jopa ammuksia. Joo, täällä on sulle paukkuja. Täällä on paljon sulle paukkuja. Uukko. Oh, rohkea mies. Ei. Ranged weapon on Laskan pistimen. Jaa, niin se on se niinku NS Sniper-versio, joo. Joo. Se, niissä on eroja. I cannot hear you over the sound of me pouring my beer. Hetki menee, mun pitää kaataa mun. Burger pounding. I'm pounding my beer. High impact sexual violence. Big rock. Jep. Boom. It's fine. Aha. Mä en saa taakse saada. Rii? Missä se on? Nyt mua pelottaa vuoro. Problem solved. You stole my ammo, you bitch! Ja sama. Vittu lähti vielä hanee, saatana. Mulla ne ammukset. Mulla enää kuin 3 lippästä, nyt on parempi. Joko fuck you? Koira takana. I think. Jep. Koira. Arvostan tätä casualia pistimättökkäystä, että sä hätistit sen koira. En mä pelkästään hätistä, jos mä tapoin sen. No sure. Musta tuntuu, No Razer ja sitten tullaan tommonen vitu iso perseereikä. musta tuntuu, että sä et nyt arvosta tarpeeksi, kun mä panosta tähän tiimipeliin. Ja mä, nyt just mua ei kiinnosta mikään muu kuin ihan vitu iso persereikä. Mitä? Jumalan luvattiin, että tuolla on ihan vitu iso persereikä. Siis millä? Ei sinä kiljahit sillä on ihan vitu iso persereikä. Hei, tulee koiria, kaikki kasaan. Pullon niin mä taas. Ja stunning. Sitä monta kertaa rintakehään, se näytti hyvälle. Olkaa berserkkereitä. Se on niin ihana. Ei voi ottaa tätä peliä vakavasti. I found loot! Fine, et sä kertonut, että jätitte mut yksin. No kun tuli koira. Ja mä sanoin, I'm cycle, I'm leaving. Teemu, kun kyse on sinusta, mä luulen, että se on itsestään selvää. Arrestepätän! Ei se silti tarkoita, että se ei sattuisi niin paljon. I still have feelings. Katso, sais mä ystäviä. Mä sain ystävä. Ja sit sä ammuit sen. Ei mikä ihme sulle ystävä. Niin, mutta mä käytin ystävyyden laaseria. Leiksi. Minulle. Ain. Ai niin, ja sit kaikista tärkein. Teemu, kato tää. No, Katso tänne minua psykeria kohti. en. They have been possessed. Time to stop them. I did it. Baneblade! Noniin, okei. Ai vittu, ollaanko meidän täällä asti? Joo, nyt sitten medikitit maahan. Ei verkkoja 2. Oh no. Oh, that's bad. Nyt niinku nostat ihan vitun nopeesti. Nostettu. Oh!
Mä tapoin Boxhoundit! Hyvä. Mä kuolen. Hei, miksen mä teet tätä? Ei hyvä, että sä teit ton. Kupla! Hei Kalle, sä olet käyttänyt sitä kuplaa. Ai niin, mähän voin merkata se, että sä ottaa enemmän vahinkoa. Ei mä voi tehdä näin. Oikein siitä on mitään hyötyä. Sekin vielä. Meillä menee tosi hyvin. Ihan vitu high skill peliä täällä. Take rock! Hyvä. I'm the greatest chapter master of them all! Se meni I hyvin. have Niin. no rock. I know understand. I have no rock and I must scream. Is this the rock and stone? Ai jees. Pokaal! Oh shit. Mä luulin, että mä lopoittin. Eikö sä ton vitun äänen? God fucking damn it. Mitä Okei. Tää on vähän palattu takas linjoille. Mä tykkäsin siitä, että me nostettiin ihan hetki sitten Teemu ja nyt se on no niin se on sopimaan hetkeen. Mut vähän liian aikaisin. Kenellä se jumalauta se soundboardi on? Tää ei anna yhtään vastauksia. Oh, menikö. Jesus Christ. Kenya West mainittu. Kanadeja. Viheltä! Au! Boomer! Lähti. Tää tulee 2 bowleria ainakin. I'll hit them with my bayonet. Täällä on bowlereita, need help now! Liikuu! Oh! Oh no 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 no! I will not blow up this time. Ei saatana! Mitä? Mutta tossa on se, että niin pienellä tasolla mennään tosi kovalla leveleillä, et hyvin siihen verran. Kalle Hassankin menikään. Koska mä kuolen Joo. seuraavaksi. Jep. Thank you, Dogo. Miten ne ottaa sun mikkiin, jos... Ei perkele! Mitä? Oh no. Näittekö te mitä tapahtui? Näin valitettavasti. Mitä vittua? Joo ei mitään, menkää. Mä jäin tänne. Arvoa, siis... Trapperi ampui mut alhaalta. Ja se heitti mut tonne ylätasanteelle. Se otti mut sieltä alhaalta kiinni ja heitti tänne. Joo, niin se heitti. Vittu mitä paskaa. Function is the... What the fuck, man? Koiria. Kaunis pakeneminen. Nope. Fuck this shit, I'm not. Vittu keihäs mies. I am the spearman. Oh no. Thanks. Miten Timo tuli kirjaimellisesti tuon mun vereen ampua, eikä musta Lepas. Löi tässä kiinni. Pojat, muistuttakaa mua kuplasta. Mä en ikinä muista sitä. Joo. Mä koitan muistaa kiljoa sitä tasaisesti. Oi! Net! This is fine. Jätä sitä kuplaa myöskin. Hei, muuta hyvä kun sanoit! Mä ammuin sen väärään paikkaan. Mä oon pahoillani. Meni vitu hyvin. Mä olin unohtanut sen kuplan ihan kokonaan, mutta se on tuolla nyt hei. Se auttaa tosi paljon. Ui. Oh!
Kattokaa, mä tein kupla. Mä tein sen vahingossa. I didn't mean it. But it's totally what I meant to do. Yes, sniper pois. Kato Sami, mäkin tein jotain. Mä lyön niitä. Kalle kilpi. Hyvä. Hyvä sähkö, todella hyvä sähkö. Mä oon unohtanut taas ihan kokonaan käyttää sen, niin täytyy yrittää sitäkin. Muista kupla. Hyvä! Siinä on kupla, ole hyvä. Teit sillä varmasti paljon nyt, mutta ole hyvä. Joo, mut se, että se on käytetty, niin se oli paljon parempi kuin se, että sitä ei olisi käytetty. Oli hämmentävää, kun se tuli mun kylkeä myöten. Erittäin hyvä kupla. Se ollutkin. I am proud of my... You'll enjoy this ride. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on the disco stick. Eat your stick, ja! Ei niinku saatana. Oh my god! No nyt on kyllä niinku low intensity. Voi vittu, täällä on vähän broukkaa. On kyllä todella. Onks tää täytyy olla low intensity? Tää on low, mä katson. Mut kuitenkin Shock Trooper Gauntetti, että... Joo, mut silti. See, I brought you presents with something to eat. Boomer! Mä sain sen. I know I'm a boomer, but what do you want? Ow, I'm being shot! Combat Manlet, why aren't you handling it? Tahon käyttää tuo äskeisen boomer-hetken mainitakseni muuta, että mä otan porukan ainoa alle 30, vittu mä oon nuori ja nätti, haistakaa paska. I took many hits because of you when you were not here. Baba, where were you? I was doing stuff. Hi, I'm stuff! Ai vittu! Ai saatana! Okei, mä kuolen ihan just. Rock and stone. Juoksee. Älä kävele Demon Hostiin. Ne on perseestä. Yksinkertaisesti. Jos se olisi Laneshilainen Demon Host, niin se todennäköisesti toteaisi, että kello on perseessä. Ja sen jälkeen se ois siinä alussa tai et. Oh no. Many things! Help! Many. This ain't many things, where are the many things? On se many things, koska siinä on enemmän kuin sulla on sormia. Rock and stone. Sieltä, ai mä lensin, mä kuolin! Kuolin Oi sun perkele! Asetaan tippui alas asti. Auttakaa! Auttakaa, satana! Miten tää on mahdollista? 3 yli tapahtuu? laidan tynnyreiden räjähyksellä. Aha, okei, no niin, no se on hienoa. Oh my god, toi oli kyllä niinku hienointa Jesus ikinä. fucking Christ, mitä vittua siellä tapahtuu? Siis 3 lensi yli käenpesän. Joo, siis mä osuin vahingossa tynnyriin, minkä seurauksena minä ja Timo räjähti ja lennettiin. Mä sitten, että mä insta-kuolin ja Timo jäi roikkumaan kaiteelta. Sitten saman tien heti perään räjähti ja Teemu lenti kanssa. Ei vittu. Ne on kyllä aika hyvää tuuria. Siellä oli jotain siellä rotkon pohjalla, niin mä lähdin kattoo mitä siellä oli. Joo, mäkin olin vaan se, että penny. A piece of candy. A piece of candy. Pidis. Ei, jos siellä olisi ollut Slanees, niin silloin se olisi ollut. Niin, pidis. Penis.
Wait, that's a penis. Oi saatana. On tähän kaikkeen vaan yksi kommentti. Oho. Ei mitään, se oli hyvä. Kokeilemme vielä kerran uudestaan. Ei, mutta mut kutsuttiin strategiumiin, koska te ootte niin huonoja, että Aivan, yes. mä joudun rehtorin puhutteluun. Sä jouduit rehtori. Mitä vittua mä nyt tein? Niin. Holy Jesus. Voiko se ei enää kuulosta taputukselta, vaan siltä kun yrittäis käynnistää autoa kylmänä. Let's do this. Siellä se vittu menee. Wait for me, Baba! No! Wait for me, Baba! Mama told me not to trust strangers. But I'm no stranger. Well, I'm I a can't daddy. remember how to spell your name. Wait, Baba. What's that on your face? Are we cousins? Let's all just run after the small child in the forest screaming. We look the same, I think we are related. It must be. Hei, sä ajattelit ihan samaa, come on! I need fucking Christ! Big boy. Joko nyt? Vittu, nykyks toi kaikille muillekin yhtä hienosti? Joo, siellä on joku kohtaus. Naura sille, se voi oikeesti tarvita lääketieteellistä apua. Ai. Oh no, raka! Hyvä. Suoraan sitä kohti! Ai vitis! Mä en nähnyt sitä, mä olisin, että mitä sä tarkoitat. Mä koitin katsoa, että onko se jossain boomeri tai joku, jonka mä voin tappaa silleen ampumalla, niin kun se tulee meidän iholle. Kuka nyt on näitä räjähtynnyreitä koko ajan räjähtyneen? I don't know what you're talking about! Ammo! Ai! Boys, I need help! I'm coming, balls! This is it. Ja mä oon taas maassa. I died and gone to hell. Yeah. Ei, miksi et sä noussut? No kun mä nousin, mut kun mä olin liekeissä! Vittu, mulla oli epykälä! Koira! Kaiken Kill the fucking dog! Auttakaa! Saatana! Hei! Kill the fucking dog! Vaan kun jätitte mut yksin. No, I have to say, big man! We are cousins. We are the same. hetkinen! Oh, Tsekki on tuolla ylhäällä. Oh no. I'm going! Ota pois. I'm going! I go save him! That's the Oh no, fucking he problem. dead. He already dead. No saving needed. Valtiokonttori on todennut teidät vainajaksi. Korvauksia ei makseta. Niin, ei tarvii, jos vainaja on jo Importing menehty. trade, there are no receipts. Yes, I also gameplay. Normal gameplay. Yes. The same thing, I don't understand. I'm dying. Why are you dying? Where are you dying? Because Who I'm is running dying? low on hit points. I dying. Why are you dying? Why can't you just be like us? Hello, I tried dying. singing them. Why can't we be friends? Why can't we be friends? Rock! Ow. Tactical rock! Tactical rock incoming. I threw a rock too. Rock. 3. I threw a copper. It was not as well received. Oh, 2 monsteria! Ei monsteria kun Why you mutanttia! went there? Baba, why you went there alone? Why didn't you? I need to go help the little one. Alright, little one is okay. Baba, where are you going now? No protect. Tää nyt menee näin huonosti. Koska me pelataan niin huonoilla
Nyt tää meidän team composition on niin huono. Musta tuntuu, että tässä nyt enemmän on se, kun te leikette vitun vajaita, niin se nyt tässä I don't know Hei, what you mean. I see red, I charge. Joku pingaa, niin mä juoksen. I rest my case. True happiness stems only from duty. Yes. Ai että. Idiots. Ui vittu, snaippereita 2. Joo. Ei oo enää. Ui saatana. Shotgun kuoli. What happened? Mulle sanottiin, että ei täällä enää snaipperia, täällä on sniperi. No sit niitä oli 3 eikä 2. I was lied upon. No. Ei voi slide. Mitä vittu? Miks toi hohti tollain oudosti? Lainatakseni Rogel Dornia. No. Might I get some assistance? Sama. Äiti, missä mun combat manlet töihin? I'm having Working as some... intended. Tule nyt tänne nyt sit sillä poltterilla! Tai ainakin Mitä Googlella. vittua? Ah, Technically Tässä speaking, aika vitusti! I refuse. Ahoja Timo. hoida mut. Okei. Crack grenade! Hyvä. Missä on Noin. pitää cooldown? Kuulemma oikealla puolella on trapper. Ei ollutkaan, se oli liekin heiti! Siellä on myös trapper, auttakaa! Eli, auta. Ei verkko. Ei vittu se sai mut sitten. 2 verkkoa. Jesus fuck. Juu. Tähän on ok tää synergia, että meikäläinen mäiskii täällä noita isoja poikia. Te teette kaiken oikean työ. Oi. Take rock. Big rock. Take rock. Out of rock. Hei! Take my rock. Oi! Vittu! Sain Viheltää. Housut. Onneksi on. Onneksi olkoon. Put No your niin. big boy pants on. Mä sain sen. Tehdään. Se tynnyri heitti mut sitten reunun yli. Ai sen takia sä vaan insta-katosit. Jep, mä lensin. It was glorious. I blame society. Of course you do, fucking comic. Fuck you, man. Onhan tää hito hauskaa tää gauntletti. Tää on aivan sairasta. Mä sun kuolen. Oh Jesus! Ei! Mä kuolin. What the Mä vaan fuck? lentelin räjähdysten voimasta edestakaisin. Mä en edes tiedä mitä siinä tapahtuu. Siis, mä toi vitun tynnyreihtä, kun mä hakkasin noita vitun äijää tossa, mutta se, että se tollain... Se heitti se haulikkaan ja heteen ja... Oi. Se mua potkas mua silmää. Mä totesin, että ei tänään. Se vaan sanoi juu. Ei Power vittu. Swordilla ohi, mä se vaan kääntyi ja potkas mua silmää, sit aijaa. Se kirjaimellisesti sanoi juu ei tänään. Hei nyt vittu sinne sisälle. Easy peasy. Nyt. Körkö! Hyvä, Joo, nosta tää takana, tsekki. poika. Hei, nosta tsekki. Älä Ja Mä minun. pistin kilvi alas. Ei mitään hätää, mulla on kilpi alhaalla, ne ei pääse tosta läpi. Oh, herra siunaa. Hoitakaa ihan rauhassa ittena kuntoon ja heittäkää granaatteja ja kaikkea. Ja nyt me Joo, pelataan. ei oo rauha, ei oo lainkaan rauhaa. Tää oli ihan hito huono ajatus. Joo, mä oon kilpi tässä maassa, eikä sun mitään Hetkinen, hätää. mitä vittua sä täällä teet? Koska sä tulit? Mä tulin tähän just äsken. Wow, nice. Hei, me ollaan kaikki hengissä, älä Ei vinku vittu. mitään hätää, täällä on taas lisää granaatteja. Tuutko sä hakee helttiä tätä? Mä en tiedä tarvinko mä autoilijärjestelmää. Ei mitään vittua. Ikkunasta.